pelottaa, että ne käy tulla. Kato isommat. Isolle ensin, niin se lähtee pois ees. Niin vaan käestä nyt. Tuollakin on pieni. Tuo. Jotenkin tiesi tuolla. Sille anna äkkiä. Anna äkkiä niin se tullut. Varakko, elä asti taas. Ja taas roikutaan Markis. Ja anna yksi. Varo, ettei se puraa. Ahne kaveri. Siinä maistuu banaani, teki ne kylläkin banaani.